NATO-keskustelu on ollut hyvin toisenlaista. NATO nähdään Suomessa jonkinlaisena kummajaisena tai mörkönä suorastaan. Johtuuko se mahdollisesti meidän tällaisesta suomettuneesta taustastamme? Mitä mieltä te olette, herra tasavallan presidentti? Ensin siihen, että ei Suomessa minusta mitään mörkökeskustelua kyllä. Ei näin ainakaan juurikaan käydä, ei sillä perusteella palaa tähän vähän, mutta kyllä minun nyt täytyy sanoa Jaruzelskista, että tulitteko kysyneeksi sitten häneltä, että satoiko silloin 80-luvun alussa, kun niin kuin aikaisemmin keskusteltiin, hän pani solidaarisuuden aisoihin. No, ihminen voi tietysti muuttua 10 vuodessa jopa täydellisesti. Mutta mennään siihen suomalaiseen NATO-keskusteluun. Ja siitä nyt on tullut tällainen vähän perinnekeskustelu, että jos turvallisuudesta puhutaan, niin niiden, jotka NATOa kannattaa, pitää heti kertoa, että heti NATOon, ja niiden, jotka NATOa eivät kannata, niin kertovat, että se on sitten melkein perikatoa. Näitä ääripäitä on kuitenkin aika vähän. Jos sitten ajatellaan suomalaista mielipidettä, niin eihän NATO-jäsenyys ole kovin suosittua. Ja ketkä sitten vastustavat ja millä perusteella, se on tietysti mielenkiintoista. Oma havaintoni on, että 3 erilaista suuntausta olisi. Yksi joukko pelkää Venäjää, toinen ei pidä amerikkalaisista ja 3. ehkä sitten uskoo tällaiseen pohjoismaiseen, lähinnä ruotsalaiseen traditioon neutraliteetista, että sillä pysyy vaikeuksien ulkopuolella parhaiten. Ja se, mistä me nyt lähdemme liikkeelle, on hakea sellaisia ratkaisuja, joilla me pysymme parhaiten vaikeuksista erossa. Nyt on kuitenkin, paitsi että niin kuin käsittelimme yhtäkkiä, tuo kommunistinen maailma kaatui. Ei NATOkaan ole muuttumaton, vaan nyt nähdään maailmassa tiettyä uudelleenjärjestäytymistä kuitenkin. Se jännite, joka kylmän sodan aikana oli lännessä, sitä ei välttämättä enää tunnisteta ainakaan läheskään sellaisena. Ehkä ei Venäjälläkään. Mutta sen sijaan syntyy uudenlaisia jakoja. Minä en puhuisi edes jakolinjoista, koska ei välttämättä tarvitse olla toinen toistaan vastaan. Mutta on nyt esimerkiksi kehittyvät taloudet, uusi elementti, BRICS-taloudet, on Aasian nousu, kaikkea tällaista, joka voi vaikuttaa hyvinkin paljon koko maailmankin menoon ja myöskin NATOon. Se linja, josta myöskin täällä nyt oli puhetta näiden kollegojen kanssa, joka meillä on minusta hyvin tähän aikaan sopiva. Me haemme yhteistyötä Pohjoismaiden kanssa, joka on meille luonnollinen ympäristö Nordefcon puitteissa, myös puolustuspolitiikassa. Me kannatamme kovasti eurooppalaisen turvallisuus- ja puolustuspolitiikan kehittämistä. Tämäkin matka antoi ihan mukavia uutisia siinä mielessä, että Puolahan on tässä suhteessa varsin aktiivinen. Ja sitten me pysyttelemme myöskin NATOn kumppanina, niin kuin on oltu, ja katsomme, mitä se tie meille tarjoaa. Mutta tietyllä tavalla minusta meillä ei ole nyt mitään aihetta. On puhuttu aidan päällä olemisesta, sieltä hypätä tai tiputtautua kummallekaan puolelle. Niin, Venäjä on Puolan ja Suomen yhteinen naapuri. Tosin Puolalla on enää pieni pätkä yhteistä rajaa Venäjän kanssa. Mutta joka tapauksessa molemmilla mailla on historiallisia kokemuksia Venäjästä. Ja täällä Puolassa kokemukseni mukaan
koetaan melko usein syvää epäluuloa Venäjää kohtaan. Venäjää epäillään jatkuvasti. Miten te luonnehtisitte Suomen ja Venäjän suhteita tänään? Meillä on Venäjän kanssa hyvin paljon konkreettisia asioita. On taloutta, on turismia ja luulenpa, että siinä suhteessa on todettava, että se on joustavuus siinä toiminnassa on jatkuvasti lisääntynyt. On varmasti puoli ja toisin ymmärretty yhteinen intressi. Sitten on ollut näitä vähän hankalampia asioita, jotka liittyvät esimerkiksi näihin lapsikeskusteluihin, lasten huostaanottokeskusteluihin, joista nyt sitten ainakin tässä vaiheessa on päästy ihan asialliselle raiteelle niin, että virkamiehet niitä keskenään sitten puivat. Jotenka meillä ei ole sellaisia käytännön elämään liittyviä ongelmia kovinkaan paljon. Sitten toinen juttu on se, että Suomi on kuitenkin aika lailla pieni ja siinä mielessä vaaraton, joka tarkoittaa, että se venäläinen valtapolitiikka, josta venäläisiä aika lailla moititaankin lännessä, se ei oikeastaan näy ja tunnu meidän kaksi välisessä suhteessa. Sitä, että kuinka paljon Suomessa sitten on tällaista kansankeskuudessa tällaista epäluuloisuutta, kyllähän sitä näkee aina silloin tällöin siitä aika rohkeasti puhutaan ja kirjoitellaan, mutta ei kai sitä nyt ole kukaan niin mitannut, että tiedettäisiin mikä siinä suhteessa valtavirtaus. Toisaalta kun historian tapahtumat tiedetään, niin onhan siellä meilläkin kipeitä taustoja. Jäin tänään kuitenkin pohtimaan tuossa, ehkä huominen tuo sen Auschwitzin vierailun myötä paljon enemmän pohdittavaa siinä samassa asiassa. Siellä kun nyt kuitenkin Saksan presidentti istuu Puolan presidentin vieressä hyvinä ystävinä, Saksan presidentin vaimo kertoi siitä, että miten hän nuorempana asui jossain Frankfurtin lähellä, että heiltä mentiin aina sitten turistimatkoille Ranskaan ihmettelemään vain joitakin vuosikymmeniä sodan päättymisen jälkeen. Että kyllähän korjaantumista tapahtuu. Venäjä, Puola ja Suomi ovat kaikki Itämeren maita. Miltä näyttää tällä hetkellä Itämeren maiden